Moi, tässä Jamie taas ja nyt mä yritän puhua suomea ja kertoa, miten mun ensimmäinen päivä meni. Siis ensimmäinen päivä mun pyörämatka teltan kanssa. Mikä olisi parempi sana? Mun pyöräleirintä ja pyörämatka. No en ole varma. Joo, ja mä käytän samaa kuvia. Ne on englanniksi, mutta mä puhun suomeksi. Toivottavasti se ei haittaa, että se on englanniksi. Ja ne toista uudestaan ja uudestaan. Joo. Tämmönen video mä teen, koska mä oon niin amatööri. Jo, muuten, mun video englanniksi ja suomeksi ne ei ole tismalleen sama, koska mä vaan puhun ilman stoppia ja joskus mä unohdan ja joskus mä kerron jotain muuta. Ja viimeksi kun mä tein suomeksi videota, mä unohdin sanoa, että siis torstaina kun mä ostin uuden teltan, mä pystytin sen. Joo. Puistossa mä kokeilin ja onnistuin ja sitten päätin, että huomenna mä voin mennä, koska viikonloppuun sääennuste oli niin hyvä aurinkoinen ja ei paljon tuulta, todella hyvä ja oikeasti sää oli erinomainen, sää oli täydellinen. Joo. Ehkä vielä liian kylmä mulle, koska päivällä oli yli 20, mutta yöllä oli 9 astetta, joten sellaista, joten se oli liian kylmä, mutta no jo mennään. Pahoittelu, että nyt mä oon vähän väsynyt, mutta mä haluan tehdä tämän videon samana päivänä, koska mä tein jo video englanniksi. Haluan tehdä sama video, siis sama materiaali, siis sama päivä. Samasta päivästä mä haluan puhua nyt loppuun. Ja nyt mä oon puhunut jo vähän liikaa tarpeettomasti, mutta okei, no mennään. Siis perjantaina kello 16, mä lähdin. No anteeksi, kun mä huomasin, että mä teen paljon tuommoinen ääntä suusta, mutta se... mä yritän, että mä en tekisi tuommoista. Mutta no mä menin Naantaliin. Se oli mun tavoite, mennä Naantaliin. Mutta mä myös halusin nähdä Kultaranta puutarhan. Koska se on ilmaiseksi auki vain perjantai-illalla. Mä tiesin ja halusin nähdä sen. Se on auki vain kesän aikana. No te suomalaiset varmasti tiedätte, joten jos et mene nyt, mä voin suositella. Se on ihana ja tää on vaan spoileri, mutta silloin, siinä päivänä se oli kiinni, joten mä en voinut nähdä. Voi harmi, mutta se ei haitannut niin paljon, koska se on vain 20 kilometriä matkaa. Voin mennä ihan milloin vaan, jos se on hyvä. Ja siellä oli muita ihmisiä, joka meni autolla, mutta mä vaan menin pyörällä. Joten jo ensin Naantalissa mä söin. Mulla oli paljon vihanneksia. Mä otin paljon eväitä, vihanneksia. Mä söin evät. Tai se oli mun päivällinen. Mä söin ja sitten Naantalin torissa söin ja sitten menin Kultarantaan, mutta
Sitten taas menin takaisin Naantalin leirintäalueelle. Ja toi Ukko-Pekkan silta, hieno maisema, mutta oli kova ylämäki, mutta todella kiva, mutta toi kuva on toukokuusta, koska ensimmäinen kerta mä menin sinne toukokuussa ja otin hieno kuva, joten kesäkuussa silloin jo 13. päivänä mä en ottanut kuvaa silloin. Joo, ja mä ensin pystytin teltä, mutta se oli mun ensimmäinen kerta. Se kesti aika paljon, mutta nyt mä voin tehdä sen paljon nopeammin, mutta silloin se kesti melkein 30 minsa ehkä, koska mä tein myös toi rope race, mutta ei oikeastaan tarvinnut, koska ei ollut yhtään tulta. Mutta joo, se kaikki ehkä kesti vaan melkein 30 minsa, mutta koska mä myös samalla katsoin vaan YouTube-videota, miten tehdään toi rope-juttu. Joo, ja sitten menin suihkuun. Sitten mä tein videon silloin, se tulee myöhemmin. Myöhemmin se tulee. Joo, mutta Naantali camping, se on ok, se on ihan ok, mutta se ei ole mun paras, se ei ole mun lempileirintäpaikka nyt kun käynyt paljon muita leirintäalueilla, koska se on liian lähellä keskustasta, Naantalin keskustasta, paljon kävelijöitä ja joo, siis ensimmäinen päivänä mä nukkuin aika huonosti, koska oli kylmä. Mulla ei ollut tarpeeksi vaatteita ja mun pitää sanoa, että mä oon tommonen ihminen, joka palelen todella helposti. Ja vaikka mun makupuusi oli comfort temperature 9 degrees, siis 9 astetta piti olla hyvä, mutta se oli liian kylmä. Ja mulla ei ollut pitkähousut, vain lyhyet housut. Joo. Ja mun jalatkin oli kylmä. Joo, ja mä nukkuin, mutta todella huonosti. Ja aamulla jotkut pojat varmasti, jotenkin mä tunsin jotain mun teltan ulkopuolella. Jotain, en mä tiedä, mä luulin, että ne jotkut potki tai heitti jotain vahingossa. Joo, siis mä nukkuin huonosti, mutta mä heräsin todella aikaisin, koska oli linnut ja kaikki. Joo, ja todella valoisa, kuten se oli kesäkuu. Joo, mutta mun matka jatkuu vielä. Joo, ja siis kuvassa näkyy, siellä oli todella hieno maisema, todella lähellä toi leirintäalueita, joten joo, siinä maisema oli todella hieno, joo, näin iso laivaan ja toi yksi lintu, crow siis. Onko se varis vai toinen sana, mä en tiedä, mutta se oli komea ja me katsottiin molemmat, en mä tiedä, mä katsoin sen pitkään. Se oli komea lintu. Joo, ja mitä muuta? No, ehkä siinäpä se. Joo. Joo, mä vaan nyt höpöttelen. Ja. En tiedä kuka katsoisi tämmöistä videota, mutta mä yritän ehkä antaa vähän infoa, mutta enemmän mä vaan haluan kertoa ja jakaa mun kokemuksia. Mutta en ole varma, jos ulkomaalaiset, jotka haluaa matkustaa Suomessa, katsoisi, vai olisiko se enemmän suomalaiset? Varmasti enemmän suomalaiset. Joten en ole täysin varma, pitäisikö tehdä englanniksi tai suomeksi. Mä katson
kumpi on suositumpi ja sitten ehkä mä voin vaan valita yhden kielen. Tai molemmat ehkä katsotaan. Mutta joo, kiitos paljon ja nyt tulee mun reittikuva ja sitten toi video, jonka tein silloin perjantaina. Kiitos paljon ja tykkää mun video, please, ja subscribe. Mikä on subscribe? Mä unohdin. No, mutta please, joo, okei. Okay. Heippa! So, my first night out camping. Let's see how it goes. I'm not near the tent right now. I'm just sitting in the sun trying to dry my hair. Yeah, it's almost dry, but I want it to be fully dry, otherwise it's cold. Yeah, and the view here is really nice. Yeah, there's a ship now and sun is really low now. It's 8:30 in the evening, but still quite bright. Yeah, it's so peaceful here. Here you can hear the birds, nature, and also the sound of city, distant cars, and there's a sports center, people playing soccer game going on. But it's really lovely, and I hope I sleep well in the tent. I have no idea. But yeah, I set up a tent. I set it up. Took less than 30 minutes, so that's good. All right.